Korpi ForRest, tervehdys. Taas jälleen kerran ja itse asiassa vähän niin kuin pidemmästä pitkästä aikaa niin täällä metsässä ja onneksi tutusti ja turvallisesti puurungon päällä istuskellen. Ja siitä on, me ollaan varmaan viimeksi oltu tälleen näin, niin reilu 5-6 viikkoa sitten tälleen yhdessä niin kuin täällä metsässä, metsän siimeksessä. Ja me voitais vähän kertoa, että maailmahan on niin kuin muuttunut siitä niin kuin, en mä tiedä, niin kuin aika hurjasti ja niin kuin aika nopeilla sykkeellä, vaikka niin kuin tavallaan tiedettiin, että tämmöistä niin kuin koronavirusta, COVID-19 oli niin kuin liikenteessä, mutta sitten se tuli aika jysähtäen kuitenkin tänne niin kuin Suomeen, että aika moni asia sitten niin kuin muuttui niin kuin kertaheitolla. Ja mekin käytiin tätä keskustelua tässä ennen kuin tämä, niin kuin nämä muutokset jysähti vähän niin kuin silleen, että mitenköhän tämä vaikuttaa meihin ja tällä tapaa, mutta et eihän me vältetty tästä itsekään, eli jostain näkökulmasta niin kuin aika paljon vaikutti. Ja ehkä niin kuin suurin juttu oli se, että se niin kuin hidasti meidän niin kuin toimintaa ja siirsi toimintoja. Ja ehkä kehkeytti myös jotain uutta. Ja tästä voisi olla tämmöinen niin pieni, niin kuin pieni update siihen, että mitä me ollaan nyt tässä niin kuin viimeisen reilu kuukauden aikana niin kuin tehty ja miten meidän elämä on niin kuin. Ja onks Mikolla jotain hyvää kulmaa, mitä tästä lähtisi niin kuin, joo. Tätä? Joo. Ensiksi mä haluaisin sen tuoda esiin, että vaikka me ollaan dynaaminen ja A-ryhmän startup-tiimi, parasta A-ryhmää eli käytännössä K-ryhmää, niin, niin pienellä koolla ei isolla, niin se, että kaikki me ei olla erehtymättömiä. Et esimerkiksi eka kertaa, kun meidän tämä Foresight-tiimi nosti tämän koronan niin kuin keskustelutasolle, eli Sampo, niin muu johtoryhmä, nimeltä mainitsematon, niin muistaakseni sanoi jotenkin sillä tavalla, että ei tämä meihin vaikuta. Taisi olla jotain tämän suuntaista. Mutta onneksi meillä oli Foresight-tiimi oli koko ajan tilanteen päällä, ettei mitään hätää. Ensimmäinen huomio tässä. Joo. Ja tässä kohtaa ehkä tämmöisen hyvin startup-maisesti mun on pakko katsoa, että lähtikö tää niinku kuvaamaan, kun tässä on aikaa. Lähti päälle, joo. Joo. Tällen se taisi lähteä sen niinku ne ensimmäiset. Eli ehkä sillä tavalla mehän ollaan aiemmin puhuttu, että meidän nämä proof of concept-projektit on se tämän kevään talven juttu ollut. Niin oltiin hyvin ajoitettu nyt vihdoin ja viimein, että saataisiin projektit käyntiin huhtikuun alussa. Ja oltiin ensin tavallaan nämä meidän mukaan tulleiden firmojen nämä keskustelut aloitettu. Silloin jo hinkattiin kovin käsidesiä, kun tiedettiin, että homma oli tulossa, mutta sitten se siihen oikeastaan päättyi, että sitten ei saatu sitä vaihetta läpikäytyä, kun jengi lähti kaikki etätöihin. Joo. Eli se oli se, niin kuin, että tavallaan se yksi milestone siirtyi sitten siinä mielessä eteenpäin, tai dedis tai tämmöinen. Mutta kyllä sitä tekemistä on yllättävän paljon riittänyt silti. Niin. Niitä, et ehkä jostain näkökulmasta ollaan myös niin kun, tietyllä tapaa myös niin kun ehkä hyödytty niin kun tästä, että tilanne vähän rauhoittu. Eli se mitä Aki on monesti tuonut esille, niin mun mielestä se, että kun sä sanoit, että se mitä tapahtuu mielessä, niin se näyttää, että se menee vaikka niin kuin viikossa, mutta mitäs ne kertoimet olikaan siinä, että Niin, no siinä on, onko pitää vaan semmoista kahta kolmea käyttää kertoimina vaan tuohon mielen kanssa, mutta nyt on tässä muutamassa kuukaudessa oppinut, että se voi olla vähän isompi se luku. Todellisuus menee vähän hitaammin kuin mieli menee, mutta näillä mennään. Ja tosiaan ehkä lisät tuohon koronavaikutukseen ja ehkä siinä mielessä, miten se on auttanut niin tuotekehityksen näkövinkkelissä, niin meillä on nyt valtavasti aikaa niin miettiä lisää, että miten tästä tuotteesta tehdään niin entistä parempi. Kyllä. Suunnittelutyö ei ole pysähtynyt, vaikka nyt on tämmöinen ulkopuolinen
haittaa ilmaantua. Joo. Ja kyllähän tämä siinkin mielessä kiinnostava juttu ollut, että tämä on niinku nostanut tämän meidän tavallaan, kun nyt me ollaan tehty tätä niinku tämmöisenä niinku toimistoratkaisuna, niin tämä on niinku nostanut taas sen mobiili- tai etätyöratkaisun niinku akuutiksi asiaksi. Mutta onneksi me oltiin sitäkin fundeerattu ja sitten vielä kävi hyvä onni, että meihin oli Helsingin yliopistosta, oli noin maa- ja metsätieteellisestä se, Mattila Osmo yhteydessä, että kiinnostaisiko meitä osallistua heidän niin tämmöiseen opiskelijatutkimusprojektiin. Ja siinä mielessä päästiin heti sitä kautta, niin päästiin niin kuin, nyt paraikaa kerätään dataa siitä, että miten tavallaan tämmöinen Korpi ForRest-tauko siellä kotona työpisteen äärellä palauttaa, niin ollaan heti niin kuin, taas aallon harjalla. Joo, nimenomaan, että mun mielestä oli hyvä kulma, että päästiin niin kuin siihen, että nimenomaan tuohon niin sanottuun mobiiliin ja tähän niin kuin koti-etäversioon, koska jostain näkökulmasta kukaan ei tiedä, mitä huominen tuo tullessaan, mutta arvailuja on monia ja aika monet on puhunut sitä nimenomaan, että jollakin tapaa tämä maailma tässä muuttuu ja jonkun verran on ehkä signaaleja nimenomaan, että tuo etätyö tulee olemaan sitten isommassa roolissa. Se on niinku tosi hieno niinku mahdollisuus sieltä niinku Helsingin yliopiston kautta. Ja mä mietin, mitäs muuta, että joo, tuotekehitykseen niinku, että me ollaan vähän vaihtu sitä kulmaa, että millä me niinku edetään. Että on laitettu niinku painoa nimenomaan niinku Aki sanoi, että me pystytään niinku viilaamaan ja tekemään tästä näin niinku parempi sillä tapaa ainakin, että me ollaan valmiimpia myös niin kuin, sitten, kun me päästään meidän proof of conceptit aloittamaan tässä näin. Ja mitäs muita kulmia? Se, mikä niin kuin ehkä on tietysti vaikuttanut, että myös, että täytyy sanoa, että vaikka me ollaan pääsääntöisesti ollaan etänä, niin me ollaan aina silloin tällöin käyty toimistolla, Sparkapissa. Niin kyllä me tuossa taidettiin viime viikolla siitä puhua, että kuinka kohan me sopeudutaan. Me ollaan nimittäin sopeuduttu tosi hyvin, että se koko Sparkappi on melkein meidän käytössä, pari muuta lukuun ottamatta. Niin se on ollut ihan hauska pitää tämmöistä niinku isojen poikien toimistoa, mutta tavallaan se on ollut semmoinen niinku iso niinku muutos siinä niinku ihan tekemisestä tai silleen niinku olemisessa siellä. Business mielessä muuten on kyllä niin kuin noi kaikki milestoneit edennyt, että rahoitusasiat etenee ja, Niin se olisi ehkä hyvä, että tässä niin kuin tässä välillä saatiin Nordean rahoitus, saatiin niin kuin löytyi plakkariin ja Business Finlandin T&K-lainan kanssa niin kuin edetään. Että mikään meillä ei ole niin kuin pysähtynyt. Hyviä asiakasliidejä tullut ja työstetty. Totta. Työstetään paraikaa, että niistä sitten tiedotetaan seuraavassa videossa. Niin, kyllä. Tai ehkä seuraavassa, mutta et heti kun varmistuu ja tälleen näin. Mä oon nimittäin aina uhonnut, että tulee jotain seuraavassa videossa, eikä niitä ole koskaan tullut. Sekin on totta. Sä tulet cliffhangereita. Joo. Mutta edelleenhän me ollaan tässä näin tässä tilanteessa, että niin kuin tuossa puhut, että proof conceptit on meidän niin kuin iso kulma. Ja iso asia, mitä me tehdään ja työstetään, niin tällä hetkellä näyttäisi siltä, että ne niin kuin siirtyy sinne kesään, jopa mahdollisesti syksyyn. Sen kanssa eletään nyt sitten. Ja mitäs muuta? Aloitettiin työskentelemään meidän vähän systemaattisemmin vaikka tässä meidän markkinoinnin kanssa ja tämmöisen niin kuin sisältömarkkinointistrategian kehittämisessä sillä tavalla, että meillä tuli tähän niin kuin opiskelijatiimi Turun yliopistosta mukaan. Se on sen kanssa ollut hyvä, hauska tehdä ja siitäkin tulee tulossa sairaan kovaa matskua. Joo, ei meidän omaa. Joo, se on totta. Kyllähän tässä on vaikka mitä tapahtuu. On. Asiat me rullaa niin kuin hyvin eteenpäin. Toki täytyy muistaa niin kuin startup-hengessä, että se on yhtä vuoristorataa. Välillä on ne huippuhetket päivässä ja välillä sitten vähän niin kuin ollaan aallon pohjalla. Ehkä jopa niin kuin syvyyksissä ja upoksissakin välillä. Mutta vuoristoradassa on aina hauskaa. Kyllä.
ja niin lähtökohtaisesti. Niin, niin, ja se kuuluu meidän niin asiaan. Mut joo, olisiko se niin kuin lyhykäydyssään varmaan niin monta asiaa niin unohtuu. Mutta ehkä ne on ne pääpointit. Niin, ja voisi ehkä sen sanoa, että hallituksen ja advisor boardin kanssa ollaan niin kuin edetty. Ja niistäkin varmaan tulee sitten seuraus. Ja tämmöisenä suosituspuheenvuorona, että käytettiin Bordion palvelua hyväksemme. Ja se toimi tosi hyvin. Saatiin monta yhteydenottoa sitä kautta. Joo. Mikä yllätti? Bordio on siis tämmöinen vähän niin kuin mentoreiden, neuvonantajien ja hallitusjäsenten tämmöinen kohtaa tai löytämispaikka. Mikä se on? Tinder. Niin, no joo. Hallitusjäsenten Tinder. Joo. Mm. Joo. Mutta siinä varmaan niin kuin tiivistetysti, missä niin kuin Korpi ForRest menee tällä hetkellä ja miten tämä korona on niin kuin meidän elämään niin kuin vaikuttanut. Ehkä niin kuin, että jos vielä tässä näin niin kuin, niin että jos puhutaan niin kuin henkilökohtaisella tasolla, niin tämä on ehkä vaikuttanut Mikkoon eniten meistä, koska Mikolla on pienet lapset. Mulle ja Akilla on niin kuin lapset lentäneet pesästä, niin se ei ole sillä tavalla siihen niin kuin arkeen niin vahvasti ehkä niin kuin vaikuttanut, että ja paljonhan me ollaan tehty niin kuin etänä muutenkin töitä. Palaverit tietysti luonnollisesti on kaikki pääsääntöisesti netissä. Mutta, onko sulla muut? Onko sulla? Sitten Korpi ForRest kiittää luontoa ja teitä. Ja joku jäi puuttumaan. Kiitoksia. Moikka. Moikka.